Kiitos vaan, ihan tyhjältä näyttää kai, mutta että rahas on ansainnut, että kiitos vaan, että ole hyvä, tässä on kiitos vaan. Jaa, se näyttäisi olevan valmis nyt. Otas rahat tästä. Tää tulee tää promusakkaas tänne riehumaan. Ei vittu, me heil vittu jo. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Mene säkin kotiin. Dorka. Painu helvettiin. Kiin on vähän vaavan paljakkaa. Ostot kalia ja makkaroni, eiköhän sillä pärjää ja voi tehdä... Ese.
Kyllä minä ennen vanhan itsekin olen kyllä melkoinen kalamies. Mä en muista, kun 60-luvun vai kohan se on 70-luvun. A few moments later.